Inkscape on avoimeen lähdekoodiin perustuva ilmainen ohjelmisto. Sen saa ladattua web-sivusta osoitteesta www.inkscape.org. Sieltä etsit oikean systeemin ja lataus sujuu aika heittämällä. Sekä asentaminen myös. Ohjelma toimii hyvin, mutta muista tallettaa aina silloin tällöin. Käynnistä Inkscape. Kokeile piirtää vaikka sinisellä kalligrafialla kynällä jotain. Sillä voi piirtää myös esimerkiksi palloja tai sektoreita. Ylhäältä saa valittua lisätyökaluja ja oikeasta reunasta saa väritykset päälle. Tuolta otetaan reunaviivaväritys pois. Sitten gradienttiväritys päälle. Ja sitä voi siirtää, että mistä kohtaa gradientti toimii. Pallo liikkuu. Sitä voi kääntääkin. Ja muotoa voi muuttaa, eli sitä voi supistaa tai leventää. Kontrollia painamalla se kääntyy vaan vähän matkaa kerrallansa. Mutta mielenkiintoiseksi se tulee, kun se muutetaan poluksi paikasta. Sitten voit polkutyökalulla muokata polkuja, piirtää pallosta vaikka mitä. Kahvoista kiinni niin saa käyttää vähän eri tavalla. Ja kopioidaan se Ctrl-D:llä. Kun se muutetaan poluksi paikasta. Hampaat. Laatikoista muutetaan sekin poluksi tuolta ylhäältä ja kopioidaan se Ctrl-D:llä. Toisenlainen käännetään toistepäin. Siirretään ihan pikkasen nyt tämän paremmalta. Ja värikin vielä. Vielä voidaan tehdä varjon perään. Varjo ei ole valkoinen vaan musta, mutta väri saadaan muutettua tuolta. Ja sitten vähän reunaviivoja hävitetään. Siirretään se taakse pikkasen isommaksi. Vähän näkyy varjon haamun läpi, mutta ei se haittaa. Sitten itse aiheeseen vaan ladataan pohjakuva tuolta alhaalta, SVG, se näkyy selaimessa, oikealla napilla, kontrollilla voi aika rullata, oikealla napilla voi tallettaa sen, ja se menee nyt latauskansioon, tallennat save, se on siellä. Sitten avataan se Inkscapesta suoraan latauskansioon. Ja auki ja kontrollilla taas ja rullalla pystyt säätämään koko. Hyvä, tekstiä korjaamaan. Ne piti kirjoittaa englanniksi. Eli aloitetaan kirjoittamalla mikä tämä oli. Periodic table for cyclist. Sitten. Sitten katsotaan suhteellinen atomimassa. Sekin pitäisi kirjoittaa englanniksi. Ja alkuaineen nimi. Sitä paikkaa voidaan siirtää. Elementin paikkaa voidaan siirtää. Transition metallit on helppo kirjoittaa englanniksi. Epämetallikki on helppo kirjoittaa englanniksi. Alkuaineiden nimiä kirjoitetaan nekin sinne englanniksi. Siirretään oikeaan paikkaan. Pikkasen se on iso, pitäisikö sitä pienentää? Ei näköjään. Seuraava vaan. Hiileen ei minä osua, mutta se sieltä onnistuu. Oho, nyt liikkuu ohjelmassa koko taustakuva. Zoomataan vähän lähemmäs kontrollilla rullalla. Vety on niin lyhyt sana suomeksi, että se mahtuu isolla, mutta miten käy englannin kanssa? Pienennetään totakin. Jos kontrollia painaa samaan aikaan pohjassa, niin mittasuhteet säilyy samana. Jos painaa shiftia ja kontrollia, niin liikuttaa, keskikohta pysyy samassa.
paikalleen. Ja vielä seuraava alkuaine. Ja vähän pienemmäksi. Noin, tota ei jaksa muuttaa. Pistetään pois saman tein. Sitten piti tuo laatikko täyttää aiheeseen liittyvällä tekstillä. Talletetaan niin näköjään välillä. File ja save tai Ctrl S:llä. Voidaan tallettaa. Mitähän siihen laitetaan? Keksitään sopiva otsikko. Ja ylimääräiset pois. Lähteekö? Sinne jäi pikkasen tyhjää tilaa, niin vedetään sitä vähän isommaksi. Ja talletus välillä. Se voi kaatua. Kivempi tallettaa, niin ei tarvitse niin paljon tehdä uudestaan. Sitten muutetaan taas alkuaineen nime englanniksi. Nitorgen. Siirretään oikeaan kohtaan. Tuohon tekstilaatikon paikalle voidaan kirjoittaa sopiva kommentti. Poistetaan näkyvistä tuo kemiallinen yhdistelmä tuolta. Pidetään laatikko siihen päälle, koska tässä ei ole pyyhekumia suoranaisesti tässä ohjelmassa. Laitetaan oikeasta reunasta väriä. Pensselikohdasta. Täyteväri. Fill. Ja valitaan sieltä jostain valkoinen. Siihen voidaan pistää vaikka joku kaunis kuva päälle. Wikipediasta löytyy talleta se kuvasi. Ja sitten voit avata latauskansion ja vetää kuvan suoraan Inkscapeen. Se on vähän väärä kokoinen, mutta ei haittaa, pienennetään se ja kontrolleja painamalla mittasuhteet säilyy samana. Katsotaan mitä voidaan tehdä raudalle. Poistetaan vain ylimääräiset sieltä. Miten rauta liittyy polkupyörään? Laatikko, niin kopioidaan edellinen laatikko Ctrl D:llä. Vedetään valkoinen laatikko. Tuohon voi laittaa joku hyvä kuva. Muista tallettaa aina välillä. Talletat sen oikealla napilla. Talletat. Itse asiassa sen kuva voi vetää suoraan talletuksen jälkeen tuonne omalle paikallensa. Se on siellä. Sitten on vielä pari laatikkoa. Keksitään niihin jotain ensimmäiseksi. Niin otetaan taas tyhjä valkoinen laatikko ja vedetään se tuohon päälle. Tyhjä taulu odottamassa. Suuria neron leimauksia. Sovitetaan teksti oikein kokoiseksi. Kirjoitetaan siihen jotain, mutta eli tähän laatikkoon näyttää tulevan ajatus hiilen nanorakenteista. Etsitään taas Wikipediasta hyvä kuva nanorakenteista. Talletetaan se. Se kysyy vielä, että tallennetaanko tällainen oikeaan paikkaan. Ja sitten se voi vetää suoraan tuolta alhaan. Flop. Ja nyt tuli pikkasen liian iso. Ei haittaa mitään. Painetaan kontrolli pohjassa. Ja hiirellä vedetään se oikein kokoiset. Oho, nyt liikkuu väärä. Osuuko nyt oikein se? Ei, mennään vähän lähemmäs, että osuu. Vielä lähemmäs. Ja siinä. Hyvä. Tämä pikkasen jäi alhaalta näkyviin vanha tekstintyydellä. Ja seuraava laatikko, tekstikenttälaatikko. Mitäs sille keksitään? Siihenkin jotain. Helppo kirjoittaa tuohon kaikkeen, mitä tulee mieleen. Mä saan keksiä tähän ohjeeseen, mitä vain. Kirjoitetaan tuonne muutama tärkeä asia. Osa tekstistä voidaan kääntää vinoon italikilla ja osa on pystyssä ja kuvia voidaan käyttää ja eri tekstejä ja värejäkin pystytään käyttämään. Kaikki on mahdollista. Laittaa työntekijöiden nimi siihen. Lisenssi. Tähänkin voidaan muuttaa vielä fontti vähän isommaksi. Näkyy kaikille kansalle. Tuolta joku kiva skriptifontti. Pikkasen vielä isommaksi. Muista tallettaa taas, miltä näyttää. Virheitä on vielä, mutta kun tuosta vähän aikaa katselee, niin ne löytyy. Ne on helppo korjata ja viedään PNG-kuvana. Nyt täytyy katsoa tuolta ylhäältä, että tulostat koko paken sivun. Resoluutio kannattaa pienentää vähän pienemmäksi. Noin 1024 pikseliä on ihan hyvä. Ja siihen laitetaan nimi ja vielä alhaalta vihreästä napista täytyy eksporata. Ja se on siinä. Nyt se löytyy taas sieltä samasta hakemistosta. Ja ei kun tekemään oma, mutta vähän parempi.